yleinen kommentti. Et siinä vaiheessa, kun jos ikään kuin asia-argumentit loppuvat, niin aina sanotaan vaan, että joko vain yleisesti, että valehtelevat, tai sitten, että tässä nyt heijastuu tämä teollisuuskytkentä aivan selvästi. Ankarasta kritiikistään tunnettu lääkäri näkee asian toisin. Hän viittaa kirjoituksissaan muun muassa kansainväliseen lasten liikunta- ja ruokatottumuksia koskevaan tutkimukseen, jossa Helsingin yliopisto on mukana. Tutkimuksen ainut rahoittaja on Coca-Cola. Nythän on aika erikoista, että yksi yliopiston kokonainen laitos on sidottu sellaiseen tutkimukseen, jonka ainoa rahoitus on, rahoittaja on Coca-Cola. Niin kyllä vähän voi niin kuin epäillä, mikä se tulos on. Suomessa tutkimusta johtava professori ihmettelee väitteitä. Joku voi sanoa, että epäilyttävä rahoittaja ja hyvin voi ollakin, Coca-Colalla ei ole kansainvälisesti terveysintoisten ihmisten mielestä kovin hyvää mainetta. Mutta että Coca-Colalla ei ole tämän tutkimuksen tulosten kanssa mitään tekemistä. Miten sitten epäilyksiä ja nettiheittoja voitaisiin hälventää? Fogelholm kannattaa julkisia nettirekistereitä, joista kuka tahansa voi lukea tutkimuksen tavoitteet ja julkaisut. Tämä on erittäin hyvä tapa ikään kuin tuottaa sitä avoimuutta, erityisesti yritysrahoitteisen tutkimuksen ja sitten ne tulosten julkaisemisen välillä. Myös kriitikko näkee, että avoimuudesta olisi hyötyä. Mielestäni tärkeintä on niin kuin sen tutkimuksen todellinen sisältö. Ja se pitäisi olla avoimesti kaikkien tarkasteltavissa. Ja useinhan näitä tapahtuu niin, että ne on salaista tietoa. Että jos se koskee lääkkeitä tai jos se koskee ravintoa, niin se koko data, mitä kerätään, niin se on niin kuin bisnessalaisuus. Kokonaan oma lukunsa on netissä esiintyvä vihapuhe, josta tiedon julkistamisen neuvottelukunta tekee parhaillaan selvitystä. Tutkijoiden vastauksia on tullut jo yli 300. Tulokset valmistuvat syksyllä.